Tervehdys kaikille. Mä tulin just 6:30 ohjelmasta, jossa testattiin mun tietämystä liikennesäännöistä. Ja kun mä oon nyt aloittanut autokoulun ja teoriatunnit, niin nämä juontajat halusivat vähän testata mua ja he oli jo sitä mieltä, että mä joutuisin saada jo ajokortin. Mutta ehkä mä kuitenkin käyn nämä teoriatunnit loppuun ja ajotunnit myöskin. Ja sitten mun täytyy tehdä vielä tarvittavat kokeet. Eli teoriakoe ja sitten se inssi. Ja ehkä näillä eväillä mä pääsen loppusyksystä tai loppukesästä ajelemaan autoa. Sitten kun mä kruisailen tämmöisellä hienolla avoautolla tuolla Suomen maanteillä, niin mä osaan ajaa sen verran hyvin, ettei tule liemin vastaan näitä. Ja että te muutkin voitte siellä sitten ajella rauhassa. Ja mulle tuli mieleen, että jos mä voin oppia ajamaan autoa ja pääsen siitä insistä läpi, niin melkein kuka tahansa muukin voi siinä varmasti onnistua. Koska mulle autolla ajo on ollut sellainen kynnyskysymys pitkään. Ja kun mä en ole autokouluun nuorena käynyt, niin mitä enemmän aikaa on kulunut, niin sitä vaikeammaksi se on tullut. Ja tässä sitä ollaan. Pysykää taajuuksilla. Mä päivitän blogia säännöllisesti. Sinne tulee kuvia ja juttuja, tarinoita. Moikka moi!